Joo, kiitos. Moi vaan kaikille minunkin puolesta. Ja tota, mun esitys koskee, koskee, siis näitä kahta kyselyä, joissa on jo vähän kartoitettu sitä, että mitä, mitä kenttä kenties toivoisi tällä tulevalta ESR Plus ohjelmakaudelta. Ja tota, taustaksi tästä vähän niin kuin tietoja tästä ää, nykyisestä kaudesta, eli, eli tuohon joulukuuhun, joulukuuhun, 2018 mennessä, niin henkilötietolomakkeiden perusteella, niin TL5 oli ollut noin 30 000 osallistujaa, ja tuosta näkee noin työ, työmarkkina jakaumat että, tai määrät, että noin kaksi kolmasosaa osallistujista on työelämän ulkopuolella tai työttöminä. ja, ja. ja aika moni on myös tämmöisessä niin kuin, ilmoittanut olevansa työmarkkinoilla heikommassa asemassa joko, joko, joko vammaisuuden, asunnottomuuden, vähemmistöihin kuulumisen tai jonkun muun syyn, syyn tota, perusteella. Eli näyttäisi olevan tarvetta osallisuuden edistämiselle tulevallakin ohjelmakaudella. Eli siitä taustasta ja tota, ja, ja mennään nyt näihin hanketoimijoiden tai kentän toiveisiin tulevan ES, ESR Plus-kauden sisällöiksi. Eli me Sokrassa tehtiin tuolla 2018 syksyllä tällainen ää, kysely, jossa kysyttiin asiaa ja 44 hanketta toimintalinja viiden hank hankkeiden ja osahankkeiden vetäjää vastasi, vastasi sitä, siitä kysymykseen, että mitä he, toivoisivat, että mitä seuraavalla kaudella tehtäisiin. tässä nyt on tällainen tiivistys näistä tuloksista, eli että osallisuuden ja työllisyyden edistäminen oli tällaiset niin kaikkein keskeisemmät sisällöt. Siinä oli, oli tota, tällaisia teemoja, muun muassa kuin eriarvoisuus ja yksinäisyys ja asunnottomuus ja toisaalta sit, sit, sit osatyökykyisten, kykyisten työllistämisen mahdollisuuksien edistäminen tai työllistymisen mahdollisuuksien edistäminen muun muassa väli, välityömarkkinoilla ja muilla malleilla. Kohderyhminä olivat muun muassa nuoret, pitkäaikaistyöttömät, maahanmuuttajat, osatyökykyiset ja mielenterveys- ja päihdekuntoutujat. Ja ennen kaikkea tällainen niin kuin palveluiden kehittäminen oli keskeinen teema tässäkin kysy kysy kyselyssä. Eli haluttiin tällaista monitoimijaisuutta, palveluiden yhdyspintaa, toimijoiden verkottumista kehittää edelleen. Ja sitten jos miettii vähän tämmöisiä niin erilaisia tai, tai, tai innovatiivisempiakin voisi sanoa, niin oli muun muassa ympäristö, ympäristö, ja ilmastonmuutosta ehdotettiin, että pitäisi ottaa teemaksi, tota, ja sit, teemaksi tulevalle kaudelle ja sitten myös arviointia ja koordinaatiota kanssa. Kans, kans tota, Oltiin vailla. Joo, tässä näkyy vähän tällaista, että kehittäminen oli keskeinen teema ja kaikkea tällaisia asioita muun muassa siellä haluttiin kehitettävän, eli esimerkiksi asukaslähtöistä toimintaa, työllisyystoimijoiden sähköistä verkostotyötä, palveluohjausta ja palvelutarvearviointia, ennaltaehkäisevää työtä, nuorten palveluiden kehittämistä ja sitten varautumista ilmastonmuutokseen esimerkiksi. Tässä on tällainen, tällainen sanapuu, jossa näkee vähän, että mitä kaikkea kehittäminen siellä piti sisällään. Okei. No toinen oli tällainen avoin kysely, jonka työ- ja elinkeinoministeriö ministeriö, tota, ö, toteutti tuossa tammikuussa 2019. Ja siinä pyydettiin haasteita tulevan EU-kauden valmisteluun. Ja, ja. Tämä oli siis avoin kaikille, että siihen vastasi 723 henkilöä, joista, joista kuntasektorin toimijat oli kaikkein suurin ryhmä. Ja siellä oli, oli, kysymys ensinnäkin tästä esr ohjelman teemoista, sosiaalisen osallisuuden edistämisestä ja köyhyyden torjunnasta. Ja sitten siellä oli myös avoin, avoin kysymys siitä, että minkälaisia haasteita tähän liittyy. Ja tässä näkyy äänestystulokset, eli tuota, Kuinka vastaukset jakautui tässä, tässä sosiaalisen osallisuuden edistämiskysymyksessä? Eli siellä, jos katsotaan noita kaikkein korkeimpia pilareita, niin siellä on tällaista niin yhteiskunnan kohesioon koskevat tota, kysymykset nousi kaikkein, kaikkein suurimmiksi tai, tai, tai saivat eniten kannatusta. Eli huono osaisuuden lisääntyvä kasautuminen ja sit eriarvoisuuden lisääntyminen alueellisesti ja paikallisesti. Ja sitten myös ö, miesten pärjääminen ja erityisryhmien pärjääminen oli, oli toinen, jotka sai, sai sit sen jäl, näiden, näiden teemojen jälkeen niin kun eniten kannatusta. Avoimista, avoimista kysymyksistä nousi esille ehkä tällaiset teemat nuorten nuorta, tällaiset haasteet, joihin voitaisiin vastata rakennerahastotoiminnalla, eli nuorten vaikeudet, työn ja työnelämä ongelmat ja ennen kaikkea, kaikkea niiden tällainen vaativuus ja pirstaleisuus ja se, että kaikki eivät pärjää. Sitten syrjäytyminen, osallisuus, elämänhallinnan kysymykset, Köy, ehkä tähän kuuluisi myös köyhyys ja eriarvoisuus. Sitten palveluiden kehittäminen oli myös tosi iso teema. Ja kotoutuminen ja maahanmuutto sai kans, kans aika paljon niinku vastauksia. Ja ennen kaikkea tällaisesta niinku työperäisen maahanmuuton ö, näkökulmasta. Tässä näkyy sitten tämmöinen sanapilvi siitä, että mitkä oli kaikkein, kaikkein tota, ö, yleisimmin mainittuja sanoja näissä vastauksissa, että sitä isommalla, isommalla koolla mitä, tota, mitä niin enemmän oli mainittu. Eli syrjäytyminen, nuoret kohderyhmänä ja työ ja työelämä oli niitä isoja teemoja, joita tässä, niin kuin, tässä tota, nämä vastaajat nosti esiin tässä avoimissa, avoimissa kysymyksissä. Ja tota, oikeastaan yhteenvetona voisi sanoa, että molemmissa, molemmissa oikeastaan kyselyssä, kyselyssä nousi niin kuin kohtuullisen ö, yhtenäiset teemat. Eli ensinnäkin tällainen niin kuin osallisuuden ja eriarvoisuuden kysymykset. Ja siinä, siinä, muun muassa tällaisia teemoja kuin, että polarisaatio on, on, on uhka myös yhteiskuntarauhalle. Sitten tuollaiset niin kuin ai, ai, alueellisen ja paikallisen eriarvoisuuden kysymykset, Erityistukia tarvitsevien ryhmien huomioiminen ja parempi palveleminen oli kyllä. Ja sitten syrjäytymisteemassa, ennen kaikkea elämänhallinta nuorilla oli sellainen iso teema, joka tuntuu olevan, että on niin meidän aikamme jonkunlainen keskeinen haasta. Ja sitten myös vaikutusmahdollisuuksista ja osallistamisesta puhuttiin kanssa. työstä ja työelämästä. Teemat oli muun muassa osa työkykyisten työllistämistä ja työllisyyspolkien tukemista muun mm. muassa paremmalla koulutuksella ja kuntoutuksella. Eli oikeastaan se, että miten tukea niitä, jotka ei näytä, näytä niin kuin, tai eivät, eivät vain pärjää tässä nykyisen työelämän haasteissa. Työperäinen maahanmuutto ja sitten myös tällaisia kaikenlaisia niin kuin mahdollisuuksia pohdittiin, että kuinka voisi työllistää uusilla tavoilla esimerkiksi järjestöjen mahdollisuuksia, välityömarkkinoita, sosiaalisia yrityksiä mainittiin, ja sitten tällainen loikkausosaaminen oli yksi, mikä oli minun mielestä mielenkiintoinen termi. Palveluiden kehittäminen, siellä tuli moniammatillinen ote, organisaatioiden väliset yhdyspinnat, tällaisen hyödyntäminen oli tota, ehkä kaikkein yleisin, yleisin mainittu tota, teema. Sitten nykyistä paremmin ja pitkäjänteisemmin tulisi, tulisi pystyä tukemaan, Harrastaa asiakaslähtöisyyttä, pyrkiä räätälöimään ja ennaltaehkäiseviä palveluja tulisi kehittää. Ja sitten myös tällaisia niin kun matalan kynnyksen tai palvelujen pääsyn kysymykset, muun muassa matalat kynnykset ja yhden, yhden luukun palvelut. Eli loppujen lopuksi niin aika konservatiivista minusta tämä vastaaminen oli siinä siinä näkökulmasta, että hyvin samankaltaisia teemoja on varmaan tälläkin ohjelmakaudella jo tehty. Ja aloitettu Kiitoksia